All right. Okei, mä totta tänään jo aikaisemmin pelasin Far Cryta, mutta mä pelasin totta arcade-puolta, koska mä vedin tän weekly challenge homman. Ja totta, mä sain ne jutut itselleni. Tässä on se, mikä saa melkein automaattisesti, koska community on tarpeeksi pelannut, mutta se mistä mä yllätyin oli tämä. Tämä täällä. SMG, josta ei ole perusversiot niinku olemassa edes. Tämä on mietittää niinku, että ne ihmiset, jotka ei kerkee. Kerkee tuota eventtiä vetää, niin ei välttämättä ikinä saa. No niin, ei saa tätä aset ikinä. Mutta se, että onko tästä tulossa perusversio, on sitten oma juttunsa. Mutta tällä skinillä saa vaan nyt vielä 5 päivää. Tästä kun mä kuvaan. Tietenkin te näette monta viikkoa myöhemmin tämän sarjan, joten tää on mennyt siinä vaiheessa, kun tää video tulee pihalle. Joo, on jännä. Jännää se. Sitten se on niin saatana nopea ampuukin. Mä en tosi halua käyttää sitä. Eiku hetkinen. Joo, ei siitä ei ollut täälläkään mitään versiota. Kun näinhän on periaatteessa jo pistoolin kokosi. Mutta mitäs me tänään? Mennään Sky Marvelille sanoo hei ainakin aluksi. Tuolla mä en oo käynyt. Mä en edes tiedä, että näkyykö tää kursori teillä. Mitäs sen näkyy? Helvetti, nyt mulla ei ole sitä hienoa trophy track. Oh shit. Peli, äläs nyt hirveästi lataile ylimääräistä. Se nyt lataa noit juttuja. Mä nyt annan tää ajaa mut, koska mulla on tässä kahvi. Hyvä. Nyt tänään, itse asiassa tänään, kun mä kävin tätä pelaamassa. Ja sitten nyt vähän ennen kuin mä aloin kuvaamaan. Niin. Ekan kerran tuli vähän sellainen fiilis, että jaksanko mä enää pelata tätä peliä. Joka sinne se jännä, että se tuli aika yllättäen, mutta nyt kun mä aloitin tän, niin nyt taas tuntuu, että joo, kyllä nyt pitäis jaksaa ihan hyvinkin. Se oli aika jännä, että tuli sellainen fiilis yhtäkkiä. Mitä vittu tän oisana? Ei jumalauta!
Tuohan se... standalone peli. Ei jumala, kuvaaks ne Far Cry 3 täällä, sitä Blood Dragonia? Voi vitti, kyllä. Are the solution to all my problems. Classic tale. The small town nobody, you, arrives just in time to save world-renowned auteur Guy Marvel. Yours truly. My movie, my masterpiece, is 4 fucking years in the making, and I will not have it derailed by these fucking plebes with no cinematic vision. You know how many fucking awards Blood Dragon 3 is gonna win if we shoot this fucker correctly? All of them! Except this entire stretch of flyover country is a 160 decibel noise factory, and I need absolute fucking silence for this scene! Be the hero, Big Shot. My first AD will fill you in. I need to contemplate my own genius for a bit. Onko siitä jo 4 vuotta, kun se tuli? Voisi ihan hyvin olla, että siitä on 4 vuotta siitä Far Cry 3 Blood Dragonista. Nice. Ei vittu, mulla menee järki tohon, jos se... Tuo, se ei räjähdä. Okei, tää on jo jotenkin tähän missioniin liittyvä juttu. Menee vaan järki tohon. Tässä on muuten toi Blood Dragonin soundtrackki päällä. Listen, I'm not the first AD, I'm just the sound guy Dean. Guy fired the first AD after he refused to use live ammunition on cows. Now his genius idea is to shoot a scene like a silent film, only using sound. So, you could probably figure out how well that's going. Noise? In the wilds of Montana? Go figure. This place is loud as fuck. Your job is to kill the sound, and I mean kill it. You hear that horn? It's shit like that we gotta shut down. Go kill the noise, whatever it takes. Näet pallo päät nyt. That's got it. Okay, come on back. I'm listening for more trouble. We got trouble up top. Sounds like shooting. Get up there quick. All
sitten niin on meteli. Red. Hey, you see that combine? Hop on that thing and wipe out those angels real quick. The brain dead anyways. Voi vittu, oliks se koira tuolla? Voi vittu, toi boomeri meni tonne alle. Vittu, tästä oikeesti tulee mieleen. Saatana. Tästä oikeesti tulee mieleen toi San Andreaksessa se yksi tehtävä. Okei, se tota... Vähän lensi. Saisinko mä ton räjäyttää sit? Vittu, toi koira on koko ajan alla. Oi vittu, nyt saatana tipu tässä pomi ihan sama mitä tolle koiralle tapahtuu. What?
saatana. No. Natural talent, kid. Those pussies back in Hollywood could learn a little something from you. The ferocity you showed. Intense, frightening. You made me shit my pants a little, but I liked it. Now I can finally... Yeah, no, go ahead. I don't have anything better to do. Next time you're in LA, it's a hookers and blow buffet. Finally. Okay, listen up. Now I can finally spray my magic all over this film. Blood Dragon 3 will be a masterpiece. Seriously, it has to be. I can't go back to working on shit like Far Cry. I'd rather put my balls in ice and listen to everyone with their fucking opinions. Player motivation and believability. Oh, I'll kill myself, I swear to fucking God. Oh, and I wasn't kidding before. Close set, get the fuck out of here. Ei vittu, tää pe... Tää peli on... Vittuile itselleen. Ui saatana. Ui vittu, mä sain tämän puun. Ei siellä ole juttuja. Holy fuck. Glad you made it to the jail. Entäs mä laitan sen päälle sen? Sori vittu. Mä mietin... Luulin, että se olisi ollut vähän isompi juttu, mutta... Ei siinä sitten. Se on kyllä hyvä, kun se peli vittuilee itsellensä. Joo, oli siis mulla 425. Eli se oli toi. Noi. Sitten vielä hanskat oli. Noi. Mistä vitos mä oon noin saanut? Badass rings. Näin, nyt mulla on taas vanha vaatetus. Pa-pa-pa-pa! Auto drive! Drive me there! Kahvia! Hyvä kahvi.
Ah, hyvä autodrive. Ui saatana. Sun kanssa saat. Toi vitun. Toi saatana. Se tapponen saa kyydisolle. Miks tää musiikki vieläkin menee? Tää taas taas bukaa. Entäs mä teen näin? Vieläkin. Far Cry 3 musiikkia todellakaan enää. Vittu, se räpyttää vielä silmiä! Ei vittu, se vielä räpyttää silmiä. Okei, tää mä joudun varmaan tappaa itteni kautta taas, koska tää musiikki pyörii koko ajan. Ja vittu, jos haluat pelata arkadeissa, voit tulla tännekin. Ja sit mä en tapa itteni vaan mä... Mä menin. Olla itse asiassa nopeampi ja parempi, että ottaa tän tava. Collapse is upon us, and the reaping has begun, but there is nothing to fear. Ja? Musiikki? Vittu. Oiskin. Next place. Mennään tonne, mutta lopullisesti mennään tohon suuntaan. Oikeastaan tää on ihan vitun tyhmä tää järjestö. Tehän sille, että ei laiteta ton waypointtiin. Mennään vaan sinne, mikä tuntuu hyvältä. Mutta taas sellainen taktiikka. Mä oon monessa pelissä tehnyt sen taktiikan. Ja se on itse asiassa tuottanut aika hyvää tulosta siinä mielessä, että se on paljon mielenkiintoisempaa vaan mennä fiiliksen mukaan. Dear Tiger Mine.
mitä mä saan auto. Hetkinen. Tää on roadblocki täällä. Molemmat toi. Paras idea. Nyt toisen, kun saivan täysin. Tossakin on arkade. Ei jumalauta. Voit tostakin mennä pelaamaan sitä. Tuo arkade on itse asiassa ihan hyvä. Mä tykkään. Ei ole hirveesti rekoa menty, niin mennään näillä vihdoinkin. Kahvi loppu. Nyy! Elikkä. Vaikka mä sanoin, että mennään fiiliksen mukaan, niin kyllä mä sen verran kato karttaa, että mennään edes suunnilleen oikeaan suuntaan. American Truck Simulator. Okei, nyt riitti. Sinä saatana lähdet nyt vähäksi aikaa huilaamaan. Mä en jaksa nostaa tuota koko ajan. Sinä tulet mun rosteri. Roger that. Heading to you. Nice. Ready where you are. Ai hei. Mikä tämän paikan juttu niinku? Okei, nyt mä tiedän mikä aiheuttaa toi. Se on toi vesi. Sun ei tarvii edes olla siellä vedessä. Vedessä sisällä ne pelkät höyryt aiheuttaa jo.
Hyvä. Tota mä ootin, että ne tulis lähemmäs. Kun nää jopa tulee autoa, nää ihmiset. Hope you drive better than you shoot. That was a joke. Working on my people skills. Vittu mennä sit just lentää pihalle. Tosin me voitais käydä tuolla kattomassa mitä tuolla. Tässä näet sen. Ah. Ei vittu, onks se... Se on tuolla taas. Vittu mun mailta! Shit, se oli mortari! Holy fuck, sä oot niin paljon parempi kuin Boomer. Vaikka Boomer onkin kiva, mutta... Saatana, se oli vaan auton alle jatkuvasti. If we hit a piggy roadblock, be careful. Se siitä tuulilasista. Aika tiheä vaihdelaatikko. Mutta ainakin on rekkamainen sellainen. Hetkinen. No eikö se mukaan nähty? Älä nyt mene pois autosta. Tällä siis maisemissa se ATS pitäisi olla. Okei, ainakin kaksi älyytintä.
tuntuu, että on kirkasta. Holy shit, tää näyttää aika hienolta meistä. Vittu se kerkes! En mä enää halua tehdä tuota. Mis mietit, että se on... Välillä tuntuu, että vaikka sulla on silu, no siis eihän se oikeastikaan IRL toimi silleen, että sulla on silu ja sit se... Sä voit vaan paukuttaa menemään. Haluaisin napautella vaan porukkaa tällaisessa snipulla, mutta tuntuu välillä, että yrittää sä ihan mitä vaan tällä snipulla. Ne aina huomaa. Esim. Toi tuo. Joo, se meni vituiksi taas. Vaikka mä en ampuisi ohi, niin silti tuntuu, että... Niin rupee miettimään, mitä vitun varten toi... Eikö joo, nyt en tiedä, mitä varten noi on noin. Suppressorin kanssa ne ei tiedä mistä päin sä ammut. Like animals.
vittu ne on nopeita tonne. Mä kyllä menin ihan vitun tyhmää reittiä, mutta... Kun haluu tehdä nää niinku hiljaa. Tai edes... silleen, että ei tuu hälytystä. Kun mä haluaisin just sen hiljaisen, mutta vittu kun mä en tiedä millä... Miten tää loppujen lopuksi tää peli toimii. Välillä tuntuu, että ne ei huomaa, vaikka sä ammut suppressorilla. No siis välillä tuntuu, että ne vittu... Sen mä tiedän, että se jousipyssy, se on ihan täysin hiljainen. Sitä ne ei huomaa ollenkaan. Tämä menee aika hyvin nyt. Pitää reitä. Our family does not care what you are wearing.
Fucking yeah! Noni! Nyt mä tiedän, miten mä näet tehdä. Holy fuck, toi tuntuu hyvältä. Unlockasin uusia juttuja tässä. Holy fuck, mulla on rahaa tässä. Uusia aseita. Ooh yeah. Ooh la la. Hetkinen, paljon tässä on damage 7. Okei, tuossa on range ja akkuresi ihan vitun paska. Tuosta taas toi ainakin. Korvataan se toi tuosta. Ui. Mä haluaisin käyttää nyt magnumia. Se on muuten statsialta ihan sama. Se on itse asiassa se on muuten sama asekin. Se on tismalleen sama ase. Vähän eri osat. Mut periaatteessa sama ase. Akkuresi 4, 2, 6, 7. Kun jos haluis... Vittu, nääkin on samalla statseella. Defeat Fate Seed to unlock this item. Nice. Olisi hienoa, olisi kiva, jos se olisi sidearmi, jossa on silu, mutta ei vittu, ei pitänyt. Kun samalla haluan käyttää kuitenkin tätä. Musta tuntuu, että nyt on niinku revolverimeininki.
Nyt kun tähän ei taas saa silua eikä mitään sellaista, niin... Täältä ei unlockkaan tannut mitään. Gain 8. Vittu, tää on niinku loppupelin juttuja. Nyt unlockkaan tuu AK. Ja uusi sniperi. Holy fuck. Mä oon arkades päässyt kokeilemaan tuota sniperia. Vittu, se on hyvä. Ja uusi povi. What the fuck, tänne on tullut uusi tällainen. Toissa päivänä oli vaan tämä, tämä ja tämä. Ja nyt on tullut tämäkin. Holy fuck. Näitä tulee uusia aseita, vittu. Pikkuhiljaa. Aim for gold, nice. Ja sen mä tiedän, long range scope. Tähänkin saa silu. Hyvä. Kun se mikä tässä aseessa on, niin tää käyttää 50 panoksia. Niin tässä on jo. Armor piercing 50 cal ammo. 20 per panos. Oh. Kun näitäkin olisi tullut lisää. Vitosen maksaa peruspanokset. Nice.
Mä oon mietin, että just se silutettu sidearm. Pysty ostaa mitään. Burn. Sometimes I wonder how much more of this fight I could stomach. Reminds you that we shouldn't be living our whole entire life like this. Okei, tässä on tää juttu, että tää nyt tulee vettä koko ajan. Tää menee. Kato, jos mä teen näin. Niin. Toi vesi... Vesi tota lopettaa. Täällä. Nois. Pakset tulee mulle. Saatana, mistä se... Joo, tää... Toi revolveri on ihan samanlainen kuin se edellinenkin. Tää on niinku täysin turha ostos. Mä en ymmärrä minkä takia se on täysin sama. Täysin sama ase. Ton peräs pitäis pysyä. Ui vittu!
Okay, eli jos toi feilaa, niin se sitten... Alright. Mikä vittu tää suhina nyt on? Okei, neljä jätiin tähän. Tähän kohtaan eilen ei ollut vaan taas Far Cry -päivä millään tavalla. Oliko se? Ei se ollut edes eilen, se oli toissa päivä. Jumalauta, mulla menee päivät ihan sekaisin taas. Joo, ei ollut yhtään Far Cry -päivä. Niinku... Nyt tuntuu, että nyt alkaa toi raja tulee Far Crys vastaan. Se jännä, että tollanen... Tollanen... Kuukarhärpäke ei kuole siitä, että ammutaan monta luotia siihen. No entäs mä en koske? Tässä on tää Clutch Nixon ihan vieressä. Mitä tapahtuu, jos me nyt vaikka... Okei, eikö se pitää näköjään ottaa tosta pian välistyä. Okei, nyt tää rupee lähettää vaikka minkälaista heppua mun luo. Niinku siviilikin voi olla nyt noita näköjuttuja. Tätä mun oli tarkoitus mennä nyt tekemään. Voi vittu, mä oon laittaa mun... Tuulettimet näytön ohjaamista päälle.
paikka mennä vittuun! Noni, vittu vihdoinkin. Ei vittu, ei silti. Ei hyvä, ei mitään. Ei mitään. Through a pristine river valley, firing heavy artillery attached to a civilian aircraft. Although he never crashed, Clutch nevertheless suffered an injury to his brow ridge that left him unable to see color. That same year, Clutch accidentally sparked a race riot at the launch party of his first volume of erotic poetry. Ironically, both the stunt and the book are named Old Glory Holes, and neither have been surpassed since that day. Oi vittu. Nyt tuntuu, että niinku eilen takasta, nyt on, tää on jo kolmas päivä, kun mikään ei mennä onnistu näet niinku kuvaushommissa. Mut tota välillä tuntuu, että mä otan vähän liian. Vähän liiankin. Niinku loppujen lopuksi mä en ees enää yritä niin kovaa kuin loppuvuosia sitten. Silloin aikana mä halusin niinku jonkunlaisen show pitää. Niinku se oli se mun juttu, mutta nykätään just silleen, että mä pelaan näppy. Mä pelaan pelejä läpi ja puhun kaikkea mahdollista mikrofoniin. Se on niinku tää, mitä mä nykyään teen. Mut silti jotenkin, kun joku asia ei toimi tietyllä tyylillä, mitä mä haluan. Mä haluan pitää sen tietyn meiningin, tai sen tyylin, sen tason kuitenkin. Mä en kyllä tiedä, mikä vittu se on, mutta kuitenkin. Jos musta tuntuu siltä, että nyt ei mikään me sen tietyn sydämin mukaan, niin sitten se on niinku päivä pilalla siinä vaiheessa. Smallmouth bass. Kalastusmesta löytyy. Niin vittu, mitä helvetti tää lentokone nyt tekee? What a close one. That target never stood a chance. A beautiful finish. Toi oli muuten ihan hemmetin paljon helpompi kuin se edellinen lentokone. Tässä ei ollut sellaisia pahoja mutkia ollenkaan. Joo, se on niinku jännän. Niinku niinku mä luulin, että nää ajat olisi hävinny. Hävinny, koska mulla vittu sinne. Ois hävinny, kun tossa oli monta kuukautta, oli sellainen vitun energinen meininki ja näin, mutta nyt mennään taas vähän pohjalla. Missä vitussa sä nyt puhut? Eikö niin, mun päänsi sen? Niin, se on kuitenkin niin tota, mitä vittua mun ei nyt selittämässä. Niin sen takia esim. Noin mun peliprojektiakin on mennyt ihan vitusti eteenpäin, koska se, että mä muutin vähän elämäntapoja, niin vielä entistä enemmän. Niin kuin tuntuu, että nyt nykyään mä oon niin kuin terveellä. No kuitenkin siis paras fiilis, sanotaan. No ehkä, hetkinen, 5 vuotta. Milloin on 5 vuotta? No paras fiilis 5 vuoteen. Sen voisin sanoa. Ei. Paras fiilis 4 vuoteen. Sanotaan näin.
Smallmouth bass hard. You have been blessed, voi vittu. Nyt taas kohta mennä. Mutta kuitenkin. Se on niinku... Varsinkin tästä mun hommasta, niinku ei tästä YouTube-hommasta pitäisi ottaa ressiä millään tavalla. Varsinkin kun tää ei oo mun työ, tää ei oo millään... Tää on vaan harrastusta, niin minkä takia ressata tätä asiaa? Vai no vittu. Niin esim. Nyt mä vittuun noin toista, kun mulla on... Yleensä tuo toisella näytöllä. Niinku... Varsinkin nykyään mulla on just näytöohjaamme ja prossun lämpötilat, prossun... Tai mä näin näytöohjaamme myös kellokki tosta. Ja wattimäärät ja... Niinku mä näen, miten mun tietokoneella tapahtuu. Okei, tää ei oo hyvä idea. Tää on muuten paha paikka. Niin, nyt kun mä en... Ne ei ollut tuolla toisen näytöllä kunnossa, niin... Niinku, en ymmärrä. Miten voi raivostua noin pienestä asiasta? Tai en mä edes raivostunut. Mä otin hyvä yhden herneen enää vaan. Okei, okay, mä oon väärä, olin väärässä kohtaa vaan. 536. Tuskin se riittää, mutta... Katsotaan. Mä oon yhtään kattonut, mitä mä sain tosta Nixonin jutusta. Mä en käytä LMG:tä näitä. Noit mä oon käyttänyt. Ihmettä mä oon aikaisemmin noit ottanut. That wasn't too bad. No nyt mä tarvin vaan yhden. Oliko se nyt ennen silleen, että piti olla kaksi? Ja noit pulloja voi tehdä enemmän. En mä tuhlaa tuohon kaveriin tuota. En tuhlaa. Seuraavaksi tuomesta. Ei, se on jänes. Mun pitää tollanen harvesta. Vittu. Vittu, mun olisi pitänyt se jänes harvesta. Toi muuten jänne, niinku tollanen... Tyyppi on napattuna tossa ja sit se todellisuudessa on jo jänes. Mä en tiedä oikein miten toi toimii, toi kukkanen, mutta sehän pitäis näkyjä laittaa, mutta...
Miten toi voi olla näky? Ei nyt kamo. Hyvä. Hope you drive better than you shoot. That was a joke. Working on my people. Tango spotted. That could have been better. Way to get it done, Grace. Ui, vittu. Mä oikein muistan. Eiku onks mä kerännyt kaikki muus? Mä en ihan muista mitä challengeja mä olin tehnyt. Yksi pronghorni pitäis löytää ja se oli tossa ihan vieressä. Joo, mä jo sen. Joo. Niin, yksi hare. Vittu. Siinä olisi ollut hare. Niin, fuck. Täällä on kolme hälytintä. No te voi oikein ampua noita hälyttimiä, koska ne kuulee sen äänen. Ai vittu, se on iso kaveri. Kattoo just tuota. Haluan tonne katolle. Nyt mä tapoin tuolta katolta ton yhden, joka näytti olevan kiikari Jannu. Niin, nyt sen ei periaatteessa pitäisi nähdä. Periaatteessa. Ja tossa kyllä. Miten mä pääsen tonne ylös? Tai sit mun ei välttämättä tarvi päästä ylös. Onneksi tämän ruumiin kanssa voi mennä kyykkyyn. Joissain peleissä ei pysty. Ja se on tosi ärsyttävä. Sä et niinku pysty piilottamaan noita ruumiin. Tommi pystyy piilottamaan jo. Okei, tuota mä en voi hakata. Tuntuu, että se toi nyt säikähti tuota räjähdystä. Voi vittu. Mitä vittu?
vittuu siellä ulkona tapahtuu? Tuliko se mun Jannu taas? Ala, ei. Mistä mä tykkäsin esim. Metroissa oli, tai Metro Last Lightissa oli se hiiviskely juttu. Tää niinku hiiviskely peleissä on loistavaa. Se, niinku tykkään siitä hiiviskely jutusta. Tätäkin mä kyllä haluaisin sen silutetun käsiaseen, koska nyt mä oon revolveri kädessä tossa tilanteessa. Olis sitten... Älä on monta näitä. Karttoi. Ihme, ettei tää Jannu huomannut mua tosta. Mä otin sen tossa, tapoin sen toisen Jannun tossa kohta. Välissä. Täällä ei pitäisi olla enää ketään tää katolla, mutta ei sit ikinä tiiä. Okei, täällä oli mortari. Yksi alarmi. Tuntuu siltä, että kannattaa mennä tää sisään, loput tästä talosta täältä sisältä hoitoon ja sitten mennä sinne pihalle. Switching position. Can't do anything from here.
Okei, jos mä oikein näin, niin nyt olisi enää kaksi annoa. Joka on noin tuolla. Okei, tämä voi vielä onnistua. Mä kysymys kuuluu, miten mä hoidan tän osin. Toinen jannu just kääntyi. Paljon hauskempaa kuin se rytinälmeno. Kyllä mä taidan sen revolverin vaihtaa vihdoinkin. Se ei ollut hirveän kallis tavara. Mut joo, mulla on kyllä tämä 19-11, mutta mä jotenkin mä yhdessä vaiheessa tykkäsin ihan pirusti tosta aseesta. Vieläkin tykkään, mut nyt tuntuu, että mä rupeen niinku esim. Nyt tällä pelikerralla mä oon tykännyt paljon näistä revolvereista. Mä haluun niinku kokeilla uusia aseita. Uuden tyyppisiä aseita, mutta totta. Tässäkin pelissä niin oikeastaan tää on viimeinen silutettu. Tässä ei oikein tää asevalikoima tässä pelissä rupee nytten näkyy hyvin, että et minkä takia tää niin erikoisen hyvä välttämättä on. Okei, taas tällainen. Niinku tässä ei mitään uutta. Niinku eroa tohon toiseen. Vähän haluaisin kyllä sit nyt niinku nyt mä oon kattonut paljon Metro streameja toi Twitchissä silloin niinku Smoke niin on pelannut niitä. Nyt on siinä kun se on käyttää AK:ta niin se on alkanut kiinnostaa tosin. Nyt kun mä katson tätä niin AK:ssa ei oo mitään muuta hyvää kuin damage. Tää MS-16 ne on niin vitun tarkka.
Yhtä muista, oliks toi hyvä, toi Enhanced Stranger. You fuckers! Resources are running low, but that ain't... Toi! You can do a lot with duct tape, you know. Next one! Thanks for helping. Tossa oli... Mä en muista mikä video se oli, mutta jossain videossa oli, että minkä takia tää Far Cry 5 tää järjestelmä, vaikka tää on perus Ubisoftia, niin kuin just se, että tässä on... tässä on, että tässä just on hirveesti tehtävää ja open world ja bla bla bla. Niinku just nää. Niin totta. Se mikä tän peli, siinä oli just se mikä tän erottaa. Kas ne hetki, täs menee. Mä en pysty keskittyy moneen asiaan samaan. Niin se mikä erottaa muista Far Crysta, esimerkiksi kolmosista ja nelosesta. On se, että kun sä libereittaat ne mestoja, mä libereittäisin ton, niin se oikeesti tuntuu siltä, että sä libereittaat ne mestot. Koska siinä tulee se cutscene. Ensinnäkin, joka on kaikki ollut hienoja yksilöllisiä cutsceneja. Joka on hieno asia, että ne teki sen. Ja toivottavasti tekee vielä jatkossakin. Mutta se, mikä myös on hienoa, on se, että toi koko mesta muuttuu. Siis sieltä häviää joitain asioita ja sinne tulee joitain asioita lisää. My God! That was close. How you doing? Pleasure working with you, Greg. That's not real. Ah, fisu. Niin, tässä pelissä se oikeesti tuntuu siltä, että sä libereittää mestoja. Mutta Far Cry 2 sitä tunnetta ei esimerkiksi ole ollenkaan. Se mä voin sanoa suoraan. Sen mie voin sanoa suoraan, mutta... Joo. Nyt ei niinku... Tää niinku puhumisajatus... ...puoli toimi ollenkaan. Vähän tuntuu, että olisi vähän liiankin helpompi. Tätä jätkä saa haulikosta. Ellei se olisi maan alla. This East gate is big. Wow, deputy, you got him.
No more Feeny, no more drug chemistry. We're getting rid of that Bliss. Ain't that something? I'm proud of you, Deputy. I think my boy would be proud too. Mä oisin odottanut, että se puhuu, mitä se puhu, alkoi puhumaan tossa. Mutta kun se alkoi ampua, niin mä päätin, että... Oh shit, nyt mennään. Oh shit. Nyt mennään. Fuck. Oh shit. Ei pylly! Aja. Toi on niin hienoa nähdä näytönohjaajan 60 astes niinku rasituksella. This is the only way the story ends. Nothing you can do can change that. Your friends on the outside, they're controlled by fear. They don't understand. But he does. He'll show you. Hey, Rook. Come on. Come on, it's okay. I know you're here to take me back. It's okay. She knows. Everybody knows. You think you're doing the right thing. You think I need to be rescued. But... I don't want to go back. Ever. Have you ever stopped and looked at how your life's turned out? I mean, what you've actually done with it, you know? We're told we can be anything, right? A famous singer, Hall of Famer, movie star. We're all gonna be a success, Rook. But no, that's just not true. We live mundane lives, just doing what someone else tells us to do, day after day. Everybody thinks they have free will. But, come on, when's the last time you did something that wasn't required? Demanded? Nah, Rook. We don't live our lives. We live theirs. And we think we have free will. But that is just a lie. An illusion. Huh? Oh, man. I am so done with that. I am done with being the yes man. I am done with being the errand boy. And I am done with being the garbage collector. I am so done. Because if that is real life, then what is the point? This place gave me the chance to become something I thought I could never be. Happy. The only thing that really matters. Happiness.
Trust the Bliss. You need to get the Marshal. Access here, now is the time. Don't let the Marshal get through those gates. Se olisi niin hieno, jos tässä pelissä pystyisi valita sen, että haluatko se vielä taistella vai haluatko se luovuttaa. Olisi vielä niinku sehän salainen. Leave him alone. Leave him alone. Take down. The void lue. Miksi loading screeni? Kammo oli sitten pystynyt kehittämään kyllä tästä ei loading screen -versio. You're doing great. Crash, Tracy, get that syringe over here! Oh, calm down, first. Look at me! Look at me! No, John! No! Just to take the edge off. No, no drugs. Put your guns down. You just can't come out of the Bliss clean. I can. Sheriff. All right. Please. All right. No, not scrambled. All right. Stay away from me. All right, just lay down. Stand up. You shouldn't have brought him here. Tracy. Fuck you, Tracy. I said this was a bad idea. I said it from the very beginning. You don't know her. How she digs inside your head. Don't trust him. I'll go talk to him. Being in here, it's the first time I've felt safe in a while. Hey, bud. How you doing? Vittu, se on ihan memmes. Jesus Christ, deputy. I can't believe you got the Marshal out of the Bliss. Thank you for helping the county jail. Faith won't let that slide. She's gonna come back on you, kid. Now you be ready. Oli kyllä... Ois ne voinut kyllä vähän paremmin tehdä tonkin. Mä luulin, että kun siinä on se takedown, että siinä tulisi jotain animaatioita ja kaikkea hienoa mahdollista. Hei, load screen! Sit herätään tuolta. Nice. Hyvin vittu tehty. Hyvin tehty kyllä taas. Oi vittu, nyt mulla on täällä taas. Tosi mulle mitä asiaa on tuollainen. Paitsi toi. Shrine. Small mouth. Large mouth. Mähän kävin small mouthia keräilemässä. Missähän täällä on se kalamesta? Rupesin miettii vaan. Kun täällä se oli false endi. Tälle alueelle mutta tulee tosi paljon tätä harmaata aluetta, missä ei tule käyty. Vähän sinänsä huonosti suunniteltu tämä mappi, koska sä et niin kuin saa pelaajaa menee tonne.
Niinku ainakin vielä se tuntuu huonolta suunnittelulta. Mennään hakemaan tuo kirja ja sit mennään siitä Moonflower Trailer Parkille. Auto, auto, auto. Mitäs tänään on ostettaisiin? Mä en vieläkään hyväksy sitä. Niinku siis mä pystyisin ostaa ihan mitä vaan melkeinpä nyt. Voisin esim. Ottaa tän, jos mä haluaisin. Tolla. Mä en hyväksy sitä. Mä en ota sitä. Taas tää ajelu. Nice to take a breather. Mä menin sinne. Sori. The night's better for concealment. Stop! Nyt olisi pitänyt olla se Dodge. Okei, noit ei tarvi olla enää kun... Okei, mitä vittu se menee koko ajan kauemmas? No sä sitten kävelet, kun et halunnut auto. Se olisi ollut loistava, jos tässä pelissä olisi ollut niin kuin enemmän customointia. Niin olisi ollut esim. Että olisi se kattohärpäkkä, mikä siinä Dodgessa on. Chargerissa, niin... Ai kun se on Chal... Eiku, Chargerissa on. En mä näe, niin... Kuitenkin, niin... Se ei oikein onnistunut. Mä en tiedä mitä vittua mä ajattelin. Mut kuitenkin se kustomointi olisi loistava, jos sen sais ne kattoteline aseet jokaiseen autoon. Niin kuin olisi just sellaista kustomointia. Mut se maksaisi tietenkin ihan vitusti laittaa ne jokaisen auton. Väännetään se auto. Annetaan siihen Dodgeen takaisin. Hope you drive better than you shoot. That was a joke. Working on my people skills. Okei, toi on yhtä ärsyttävä. Toi lentokone heppu. Thank you.
rupesin miettiä, onks tässä... On siinä ihan perinteinen käsijärä. Kyllä jossain noissa uudemmissa autoissa on... se vitun elektroninen. Elektroninen tota käsijarru. Tässä on ihan perinteinen. Auton tosta. Eiku itse asiassa käydä hakeessa, koska tää helikopterilla lentely ei lisää sitä. Tai ei niinku... Voi vittu, se mun auto kerkesi jo hävit. Voi saatana, tää on nopea peli hävittää näitä. Mun mielestä tässä pitää mennä tarpeeksi matala, niinku just autolla ajaa suunnilleen, et... Että ei hyväksyy nää. Et saa käynyt jollain alueella. Tilataas toi auto taas tuohon. Et nyt valmiiksi. Ei pitu Janno, sä oot. Älä muuta sano. Liekin heti Janna. You'll never take me alive. Oh, you're not here to arrest me? Cool. Sorry. I am Charlemagne Victor Beauchamp. Now if you require more brevity in your day-to-day life, you can just call me Sharky. Welcome to the Disco Inferno, man. It's my special place where I can just be me without the prying eyes of my PO or witnesses or law enforcement types such as yourself. Here is where I am free to unleash my fire and mayhem in a pants-free, consequence-free environment. I have pants on now, yes, but who knows what the next half hour, 45 minutes hold. Got a sweet-ass sound system rigged for 110 decibels of the hottest music ever created. Every time I crank it up, man, those dipshit cult angels, they just come running, and I can't tell if they love it or hate it, but I'm telling you, it sure is fun to melt their faces off. And don't worry, man, the angels, they's already brain dead. I'm just giving them a glorious send-off to disco heaven, man. You want to help? It's good fun, man. I promise not to tell anyone. We don't even have to wear pants or nothing. I supply the music, and I use the flamethrower to make them dance, and you use your, I don't know, whatever it is you got. Let's just burn this mother down. Easier to hide at night. I know, right? Whoa, they are angry today! I'm starting to think they don't like it. 10-4. Down with your bad self, man!
asshole. Having something to live for thing really makes you think about life and death different. Ei. Mun piti hypätä siitä. Switch off. Todellakin on vähän ekstra liian helpolla tää peli. Nyt varsinkin. Tai nyt se, voi vittu, älä nyt mene niin. Se minkä takia tää nyt on, tuntuu helpolta on se, kun mulla niin vitusti sitä helaa. Mähän upgradesin sen mun helan määrä. Okay, tää alue ei oo mun FPS:lle hyvä. Se kuoli tulee. Niinku tossakaan mulle ei mennyt lähellekään punaista. Lähellekään punaiselle toi muhela. Missä vitus tää nyt? That was fun. Man, I wish all people were like you. What can I say, amigo? You and me, we got chemistry. We're like a freaking team. All right, get back out there, man. Call me next time you're taking on the Angels. Okay. Voidaan ottaa se nyt saman tien tuohon rosteriin, koska tää meni tappaa itsensä. Joo, se syy, minkä takia mulla nyt on niinku hela ei mene esim. Alaspäin yhtään, on tää mulla 250% hela. Tämä on pieni mitä vittua. Musta tuntuu, että nyt tää on vähän liian helpolla just sen takia, koska se... Niin, nyt tää on vähän liian helpolla just sen takia. Hetken tehdä sitä. Still, he's a fighter. And he don't have any love for Eden's.
Tehdään näin. No. Hell yeah, crank the tubes. Not that Peggy shit. Okei, vittu. Oh shit, siinä on muuta räjähdepullot. Ai vittu. No onneksi näet saako uusia. Meinas, et menis vähän maastoa ajaa, mutta musta tuntuu, että tää reitti on vähän liian överi tälle autolle. Jep. Totta. Joo, käydään hakemaan ihan maastomaasta auto. Vittu, tää saa jäädä. Tää saa jäädä tähän. Vittu, kun kurkkukin. Vähän paskana tässä. Uusi auto. Mulla olisi periaatteessa tämä. Vitun kalliit. Tää mä en oikein usko, että tääkään mikään maastolaite on loppujen lopuksi. Mä tiedän, että tää ainakin toimii, niin otetaan sitä. Sinä karhu nyt kuolet, sä oot just oikeanlainen. Ja mun auto on tulossa. Voi vittu! Grizzly Bear 2/3. Ei mikään ihmisellä noin. Okei, me ei käytetä haulikkoa nyt. No niin, voiks me nyt tilata uuden auto? Vai menikö se nyt täysin vituksi? Ei hyvä, se poisti se edellisen. No niin, kyyti. Oh my fucking god, sä oot idiootti. Sä oot yks tyhmimpii vi... Tuuks se nyt auton kyyti? Nice, nyt se tuu sitten. Minkä vitun päällä me nyt on? Noni. Nyt mennään. Tässäpä tää toimis vähän paremmin kuin se Dodge. Kyllä näytä siltä. Noni, hyvin mennä. Hyvin jaksaa, paljon paremmin. Hei, tollanen mun piti. Miks musta tuntuu, että se mun auto lähti lentoon?
Katsotaanko se kuinka paljon rikottuu tästä. Kyllä se vielä varmaan toimii. We're sitting duck, Devlin, move! Hey, I see you there! Mm-hmm. Ton mäen päälle voidaan vielä mennä. Vittu, ei ne on kova. It was like one of them rapping music video. They'll see everything. Just like my grandma always said, get them in the head and they'd be dead. If you don't have bangs, I'm just starting to see my life flash in front of me. Taidettas. The cult thinks they're safe on the Henbane River? Big mistake. Some guy named Roy sent us the coordinates to his bunker. Says there's stuff down there we can use against the- Put that down, ma'am! Some guy named Roy sent us the coordinates to his bunker. Says there's stuff down there we can use against the cult. It's locked from the inside, but according to him, there's another way in via the water. Yeah. Okay. Till next time. Yes. Let's go! Let's go. Tule. Hyvä. Never wore a seatbelt before. Not about to start now. Hopla! Onkas lähellä me ollaan. I think that sister seed is crawling in my head. Like she's interesting in a weird way and I just hate her. Okei, siinä oli siinä yhdessä challengeissa. Long range. At least 150. Kolme tappoa. Eli tältä matkalta suunnilleen. We opened every door for you. You walked the path. The father had hope. Get my shuffle on over here. Itse asiassa tykkään tästä aseesta ihan vitusti myöskin. One alarm remaining. Mä en edes näe sitä. Mä en laittanut edes hälytystä päälle. Okei, yksi niistä oli 150 metriä vaan. Yksi. No, loput oli liian lähellä. Okei, nyt on vähän pidempi matka. Holy fuck! Headshotti! Se liikkuu vielä ihan tasan tarkkaan sivuttain. Jos olisi vielä juossut, se olisi tuntunut hyvältä.
Se olisi tuntunut saatana hyvältä. Aina mä tarvii yhden throwing knife killing. Musta vähän... Musta tuntuu, että ne ei oo vielä... Ei edes yrittänyt laittaa hälytystä. Ja nyt ne ehkä tietää. Okei, se meni no alarm sille, koska se toi viimeinen huomas, mut... Fuck. Toi pitkän matkan snaippaaminen tuntuu tosi hyvältä. Siitä näkää tosi paljon hyötyä. Okei. Miks te nyt ton auton tänne heidit? Great job freeing up the hot spring hotel, Rook. We'll be able to use that old building as a place of shelter, even though most folks around here would think twice. You know, some say that place is haunted. But I never much bought into that kind of malarkey. Anyway, keep up your good work, Rook! Where the fuck is he now? Is there anyone around here that can help me? Yeah, I'm about. You're not gonna believe me? There's a crazy ass bear in Lydia's cave. The cult used that drug to try and turn it into some kind of weaponized super bear. Didn't work. And it got loose. It's nasty as all get out and tough. We sent a bunch of people to kill it, but none of them came back. I'm hoping you got what it takes to get rid of that sucker. Please. Before it kills more people. Alright. Ah, no, tuon. Okei, tää mesta pitää tota muutama. Tuolla vielä jotain. Surrounding area. Tossa on joku paperin para. Pelkälävä palanen. Ai, mun pitää nyt tänne mennä, mutta aivan sama. Alright. Wonder if we'll get this clusterfuck tied up in time for the chili cook-off. County jail still. My buddy told me Sherry's offering a reward for helping find some missing whiskey. I figure she owns a fishing store, right? Remember, y'all, we could use gear from there to help keep us fed. We could do a trade. Sherry Woodhouse. Thanks for. Nyt mulla on ehkä rahaa siihen. No, todellakin on rahaa siihen AKC. Mä mietin, että haluanko mä sit. No sen verran ainakin ennen kuin mä lähden ostaa yhtään mitään muuta, mä ostan nää täyteen. Okei, siinä olisi alkoi.
tietenkin pitää olla kultainen aako, se on niinku se juttu. Basic vintage. Ah niin, tää on niinku oikeesti todella vanhan AK sitten. Nightfall. Saatana rumia. Tää on ihan kivan näköinen. Mä vaan vitti. Nää. Okei, okay, 767. 958. Joo, ei. Ei, vähän turha ostos tuli hankittu. Kokeillaan. No, se hieno ase, mutta ei se niinku sovellu mulle yhtään. Tuntuu, että mulla on jo kaikki aseet, mitä niinku tarvii. No 130 maksa toi, että mä ammuin. Ammuin vähän taivaalla. Oo, oh, toi pitää mennä tuohon. Let's go. Äkkiä. Äkkiä. Hetkinen, onks tässä joku toinenkin? Eikö se on Miseri on tuo toisen. Voilà. Annetaan sitä jännon tappaa jotain. Okei. Ei siinä, otetaan tää jeppi tästä. Otetaan toi jeppi ja mennään tekee toi. Ajetaan tota reittiä, toi näyttää mielenkiintoiselta. Vois periaatteessa käydä noi kaikki mestat läpi. Tästä jotta. Tästä. No. Okei.
Teemistä näyttää siltä, että täällä olisi... Täällä voisi olla joku kisajuttu, koska täällä on näitä hyppyjä ja... Tää auto nyt savuttaa. Hyppyjä ja kaikkea muuta. Eikö mä pysty liberaittaa sua? Näin siinä sitten. Kiitos, me otetaan sitä. Vittu, kaikkea mahdollista tulee niinku koko ajan. Ei nyt jum... Hyvä. Vittu, jos se olisi mennyt johonkin järveen asti. Motherfucker. I thought we were gunners. Go for a stroll, cover me. Like the tree of knowledge from the first beginning. Let this tree help. The vittu, mist. Hell yeah, crazy. Oh fuck, mulle... On loppupanokset tosta. Fuck. Se vaan kerkee spavnen takas. Toi on tosi tyhmää, et tollaan kerkee spavnen. ATVs ei ole turvavöitä. Tänne on joissa. Mä oon yleensä nyt kattomaan. Missä on katto? Tää on täällä mielestä. Ei olisi ehkä pitänyt kaikkia pistää.
Oh shit, toi on oikein. Kyllä mä yritin olla sellainen... Yritin olla... kunnon juksuja. Juksuja tota laittaa ne ju... Ne... pommis siihen, mut vittu kun se oli se näitä haamupommeja. Eppä haamupommeja, haamu... karhuja. Tuo oli vaan Dare. Ne vittu. Monta sitä löytää ei jätkä tarve. No vittu. Noni. Sharky on tappanut vasta yhden. Nice. Yksi viidestä. Eden's altar. Pääsisikö täältä jotenkin vähän maastoa pitkin? Katsotaan kiipeekö tää. Ei kiipe. Let's see what we have here. That was trying it. Peggy, see him? Okay, sä et niinku kuollu. Jumalauta tossa. Ai niin, ja sitten mulla on ollut toi armorikin päällä. Voi vittu. Ei mikään ihme, että mä en... Ei oo ollut nyt kuoleman lähelläkään, koska... Okei, se oli karhu. Okei, tossa on toi kohta, mistä voi hypätä alas. Sille wingsuitin. Aina se wingsuit juttukin pitää tehdä. Vois tehdä senkin.
Aa, sä olit oikeesti karma. Okei, hyvä. Mulla oli, et se on... Olis ihan feikki karhu taas. Jos olisi ollut pupu, niin olisi haulikko pomottanut saman tien. Perk magazine. No, hienoja mestoja tällaiset. Kun näkee maisema. Tosin näillä asetuksilla tää maisema ei oo niin hirveen niinku tää peli on ihan hemmetin hieno näillä asetuksilla. Niin kauan kun ollaan niinku katsotaan lähellä. Siihen se sitten loppuukin, että kun katsoo vähän kauemmas, niin sit se ei olekaan niin hienon näköistä välttämättä. Tääkin mä en oo vielä käynyt täällä asti. Enkä valta odottaa, mitä täällä pohjassa. Näkeekö siinä pohjassa jo nyt? Ei näe, no jo ees. Tuolla on shrine. Niin se base jumpi piti nähdä. Saa lisää perk pointseihin. Hupla! Saako sitä tuoltahan saa ajoneuvoa, niin menee sinne. No nyt on tuo challenge tehty. Ammunition here. Kyllä kiitos. Yksi auto, kiitos. Noin. Perksiä ja mulla on jo 16. Alright.
No tätä näitä perkkejä mä en oikein älyä sinne, että minkä takia tarvis, että se tulee nopeammin takaisin. Never wore a seatbelt before, not about to start now. Sitten. Tullu ois prepperis tässä. Siellä on mesto, missä mä en oo käyny. Tuollakin on sellainen. Holy shit, täällä on mestoja, missä mä en oo käyny. Mitäs käydään näissä kahdessa? Yritetään tos Raini saada tuolta vielä. Jännä, mä menin tonkin ohi. Mähän menin tosta autolla. Sitten käydään tuolla. Sitten ehkä suunnataan Salvationiin. Joo. Tehän näin. Tää on kyllä niin överi auto, ei saada niinku yksikin tollanen konekiväri olisi riittänyt, mutta ei, aina täytyy olla kaksi. Beep. Olisi kiva nähdäkin jotain. Ootko sä vittu tosissas, et sä... Tässä mestassa ei ole niinku mitään kiinnostavaa näköjä. Magic! Tässä välissä sinne mentiin nyt. No tästä. Another one dead! Damn.
Okay. Go for a stroll, cover me. No miten vittu tonne nyt pääsee? Ehkä tuolta. Katot. Nothing like a joyride. Yllättävän hauskaa niinku ajaa täällä maastossa etsiä näitä reittejä. Tosi vitun hauskaa. Nice! Miten vittu mä tän nyt tein? Mene pois. Miten tän nyt? Ei me pois iestä. Saatana! Perkeleen avoimet lukot. Jos sinä olis kemppilukkonen. Ei tää voi tapahtua mulle. Mä en halu kävellä tota vittuun. Mikä nyt vittuun sit eestä? Mene tohon, saatana. Ei vaan sä meet tonne. Tää oikeastaan juokse tonne asti. Mä en sua tarvi nyt. Mitäs mä vähän avitan sitä? Vähän dynamiitti. Noin. Tällähän se IRL:kin toimii. Se kuin uusi! Noni, sit mentiin. Tää se kohta, mitä meinasin. Ei, se oli tuolla. Tosin tässä näyttäisi olevan reitti tonne. Kokeillaan tässä. Watch me, I'm moving. Älä nyt vittu uudestaan! Jää siihen jumi. Hyvinhän tää onnistuu. Hyi saatana! Älä siis mene noitten läheltä. Peggy!
Otis sit 50 itse. Tossa hirveen kauan. Tossa kun on pysy. Jep. Next place, mihin mun piti mennä? Ai nyt on. Hell yeah, crank the tubes. Not that Peggy shit though. Huppista. Vielä tää miestä siis mennä. Pidän taukoa! Okei, tosta... Ei kyllä tästäkään, mutta no mennään sitten. Just how ruthless Faith is. Then. Pretty sure I heard someone screaming over from Frank's place there. We should go and make sure he's okay. Okay. Ostetaan ammat täyteen. Olis sit toi maksaa aika paljon toi. Holy shit, 9 leveli. On niinku oikeesti viimeisen juttu. No okei, toi unlockkaantuu seuraavaksi. Toi SA50. Tosin. Mä en välttämättä haluu sitä, koska siinä on huonompi akkurasi. Jos mä oikein muistan, tää oli just sellainen, että niinku toi pystyi aika nopeekin tahtiin naputtaa menemään, mutta se on... Että se ei ollut niin tehokas. Tai niin hyvä loppuilu. Mennään tonne dokille ja sit tonne prepperestä silleen sit sieltä ajellaan tonne päälle pitää, eikö? Tossa on silti on tonne päälle näköjään mennään sen jälkeen kun toi on hoidettu tuolta. Joo, let's go. Ui vittu, ei pitänyt ampua. Miss click! No paha kun toi, jos just se sormi on rikki pyörän onnettomuudessa silloin
aikana junnuna tuhosin sormeni. Mulla meni periaatteessa silloin meni enemmän niitä sormia vituiksi, mutta kaksi niistä ei parantunut kunnolla. Niin pahi oli just toi oikean käden etusormi. Niin. Rolling out. Eikö sun pitäisi olla lentokoneessa? Niin, kun se on toi oikean käden etusormi, niin se on tietenkin just se ampumissormi. Se on just loistava, kun se väliin nykii, kun signaalit ei mene oikein sinne. Se on loistava, loistavia misklikkejä. Vittu. Horn Serpent Cave. Täällä ei näyttäisi olevan mitään ihmeellistä. Täällä on jotain, ellei noin ole tuo ylhäällä. To anyone reading this, I have seen Peggy's get rid of dead angels by dropping them in the crevice on top of this hill. Someone could use that same opening to drop into the cave and steal the gear they got stashed in there. Eli tästä ei pääse, vaan se pitää mennä tuolta ylhäältä. Alright, sit mennään. Let's go. Let's go. Tuossa muuten tulee se huomisen, että varmaan kohta tulee se päämissio, niin pääsee sun feitin vetää hengiltä. Silleen aika nopeasti nyt, kun keskittyy enemmän näihin päämissioneihin. Niin yllättävän nopeasti pääsee tuohon. Mä kattelin tuot How Long to Beatistä, että kuinka kauan porukalla menee tän pelin pelaamiseen, niin siellä on oikeesti jokut, ketkä vetää vaan päämissio nyt, niin 12 tuntia tai jotain. Niin kuin olisi keskiarvo. Niin siinä vähän rupee miettimään. Mä rupesin vähän miettimään, että onko siinä mitään järkeä pelata näin pelejä niin nopeasti. Niin kun siinä on varmaan just ne, jotka on vetänyt sen sillä tyyliin, niin ne on varmaan käyttänyt fast travelit kaikki ja ottanut sen päätarinan vaan siihen. En minä. Mä tässä laskiskelin, että mulla varmaan menee vielä 25 tuntia tän pelin loppuun pelaamisessa. Vielä tästä hetkestä suunnilleen. Niinku 2-30 tuntia. Niinku tätä tahtia, mitä mä oon nyt pelannut. Vihdoinkin mä niin kuin löysin peli, missä mä voin tehdä tätä. Mä voin ottaa ihan rauhassa, tutkia mestoja. Ei oo mitään kiirettä. Oh,
Meinaan jatkossakin tehdä tätä, että nää mun sarjat tulee pidentyä ihan perkeleesti. Okei, tohon veteen ei näköjään kannata koskea. Tuo oli varmaan just sen takia tossa, että sä huomaat, että ei kannata. Varsinkin nyt mä haluan käyttää enemmän aikaa näihin peleihin just sen takia, koska mä en enää aio ostaa niin montaa peliä per vuosi. Silloin yhdessä vaiheessa mä ostanut 150 peliä. Vuodessa. Silloin kun suurin Humble Bundle himo oli. Mut nyt mä oon niinku just keskittynyt enemmän niin, että mä otan pelaa niitä pelejä, mikä vaikuttaa siltä, että ne, että niistä haluun maksaa. Että niinku mä en enää oikeastaan niitä euron pelejä edes etsimällä etsi. Niinku ei, se on eri asia, jos mä jotain kokoelmaa yritän rakentaa. Just esimerkiksi mä nyt F1-kösiä ja sitten joku Grid Autosportin, mä otin Gridi kokoelmaa ja näin. Niin, mä en silleen enää. Silleen ei enää niinku kattele, että wow, toi on halvalla toi peli, niin otetaan se, vaikka ei yhtään tiedä siitä pelissä mitään, että onko se edes hyvä. Niinku tästäkin pelissä mä maksan sen täyden 60, mitä Steamissa on. No mä oon helvetin tyytyväinen siihen, että mä maksoin sen täyden 60. Joka on sinne saa outoa, vaikka mä niinku aikaisemmin olin todella vastaan sitä, että mä haluan antaa Ubisoftille täyttä hintaa sen niiden peleistä. Mutta nyt tämän pelin kohdalla mä oon ihan tyytyväinen siitä, että mä annoin täyden hinnan tästä pelistä. Koska mä oon tykännyt tästä ihan vitusta. Vittu, tää on ihan sekasin tää järjestelmä. Alright then. Watch me, I'm moving. Cold supply vehicle tulossa. Otetaan se. Joo, nyt mä ostin ton... Ai, oliko se menos? Se oli menos. Mä ostin ton...
Ghost Recon Wildlandsin silloin. Silloin. Vittu, olisiko siitä jo vuosi, kun mä ostin? Helvetti, aika menee nopeasti. Visuals on target. Mut kuitenkin. Niin, mä oon nyt jo pitkän aikaa halunnut pelata senkin läpi. Ja silloin Ja silloin pelasin varmaan sen 15 tuntia sitäkin. Se vaan jotenkin jäi. Nytte mä oon aika... Tuntuu siltä, että mä oisin aika valmis jatkaa sitäkin hommaa taas. Vittu, se meni istua tonne autoon. Nice. Tarvitsen mennä kävelen tonne. Se vaat siitäkin on jo niin pitkä aika, että mä joudun varmaan aloittaa sen alusta sen pelin, mutta sinänsä mitään väliä. Se oikeastaan se koko kuvaus siitä aikana, se 15 tuntia mitä mä kuvasin, se oli niin täynnä kaiken maailman teknisiä ongelmia, että hauskaa se oli pelata silloin, mutta se oli niinku silleen videollisesti se oli aika huono. Taisin tappaa muutama vihollisen tästä. Jep. Tiputa lentokoneen ja tapa muutama muuta. Ui saatana. Mitä vittu, toi ei kuole sitten haulikos, mut tää kuoli niinku heti. Helvettiläinen. No resistance pointsikin rupeaa olemaan täältä alueelta aika isot. Kos se feitti hyökkää aivan täysin. Tämä. Rolling out.
So there will be no more interference. No more distractions. No more pity. Miksi musta tuntuu, että tää on se mesto, missä taistellaan sitten teitti? Mut okei, tonne pitäis mennä. Hitto, ne juoksee karkuun. Okei, se Jannu vaan hävisi. Nice. Ja mitä vittu, nää Jannut niinku häviää? Tuo tarvii iso. Okei, en tiedä minkä takia noin vaan häviää, mutta ne häviää. Went for what, man? Mulle sanotaan, että defend tossa ja sit täältä tulee porukka. Nice. Älä käytä niitä rappusia, vittu. Priestess is gonna arrive any second.
nearby meander. Tää loitti yks. I got the word he killed that priestess. Sounds like he even managed to save some of our own. He got the cougars back here nice and fired up. Hell of a job, Rook. Hell of a job. I'll be the first to thank you, Rook. You managed to track down all our missing persons. I'm gonna have to stop calling you Rookie. It's no small deed. Outstanding job, deputy. Grass is greener over there! Newman. Oh shit. Nyt kun se nappaa mut. Oh shit. Nyt se nappaa mut. Fuck, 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 fuck. Welcome to the bliss. Again. Did you think you could just continue to do what you wanted without consequences? I've been reasonable, I've been fair. But you were just so selfish! You forced someone to leave that didn't want to go. Also, you could be what? A hero? Do you know what hubris is? Arrogance before the gods. The Greeks saw it as a dangerous form of pride that invoked the goddess Nemesis, who would seek retribution. I win this hand. You have to wear a button. What do you say? Straight flush. If violence is the only language you choose to speak, I'll speak your language. And when their blood is on your hands... And when their blood is on your hands... We'll see how heroic you feel. We'll see how heroic you feel. What are you doing? I'm sorry to have to do this. I'm sorry to have to do this. I wanted there to be another way. I wanted there to be another way. But you made your choice. But you made your choice. Who opened the doors? Oh shit, they're inside. I told you. I didn't want to leave. They grabbed the sheriff! Fuck! Girl's been taken! Rook, where the fuck are you? Shit. Shit, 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 shit. Goodbye.
can help. Don't worry. Your friends will be safe with me. Fuck, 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 fuck. Teach you the truth. Nothing can stop the father. Think. What would a sheriff do? I'd like to kill him and be done with it. Hostages make me uneasy. Virgil! Virgil, are you okay? Talk to me! Under fire! Change in position! All of you! Inside! Get him! Awesome! Get him! Push off the speed! I won't let the Peggy's break. Something happened with Virgil and the Marshal, and then everything went nuts. They got the sheriff, Rook. They got everyone. We're in trouble. We gotta move. The gate's locked. One of those fuckers out there has the key. Hurry! These guys have no idea who they're messing with. Save your strength. Quick! Bring the key! Please, don't thank you. I didn't see a way out of that one. Thank God you killed him. Okay, avana. Ah, tuolla avain. Hurry, Rick! Over here! You're trying so hard. Sad. Knowing it's all for nothing. Oh, no. No. Se oikeesti tapahtuu, mitä helvettiä. Help me! Put pressure on it! Come on, Virgil. Come on. Come on. This is what she does. Takes. Destroys. Find her. Kill her. Don't let her get away with this. Front face. When this is over, we will all be together in the bliss. Possible.
mitähän tapahtuisi, jos tosta kävelisi tonne ulkopuolelle? Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found, was blind. Your sheriff kept you from walking the path, but now he understands its purpose. And he'll join our family in Eden. And if you try to stop him... Mä en ole vielä kertaakaan nähnyt tuon Faithia niinku oikeesti periaatteessa tämän pelin aikana. Mä oon ollut näitä haamoja. The wall between you and the father. Wall that kept you from seeing his truth. I will knock down that wall. Your sheriff is so close now. So close to accepting the word of the Father into his heart. And when he does, there's no coming back from that. Peek-a-boo. He's our savior. But you'll be the one who decides what happens. You are the start. He'll be the end.
It was always gonna happen this way. You'll walk the path. You'll rescue your sheriff. You'll be a hero. And then you'll choose. And if you don't listen to him, have much time, Rook. The Blizz. You have to stop it. You have to hurry. Amazing grace, how sweet the sound. Oh, shit. That saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. You have to hurry, Rook. We don't have much time, Rook. Kill the Blizz! Kill it all! Get over here, Rook! Hurry! Kaki.
Näköjään ne pystyy osuus silti vaikka interaktoon. Mulla on vaan niin vitusti tuo tela. Ihan järjettömän määrä tela. Mulla on niin paljon helaa, että niinku mun ei tarvi silleen varoa. Et ehkä se harki, vaikka jos tässä on nyt täällä toimis niinku järkevästi. Tuntuu, että tää peli helpottuu mitä pidemmälle tästä pääsee. Tietyissä asioissa. Okei, hitaasti. Tässä yksi on jo hirttänyt. Tuohon sinne kaikki.
go, go. Vittu, tää on pitkä matka. Tulee niin mieleen se se ensimmäinen boss fight tästä. Sen escape. Mitä mä sanoin, se oli just se mesto, missä se boss fight oli sitten. Tai en mä tiedä, missä se boss fight loppujen lopuksi oli. Niinku vieläkään nähnyt se feittiä. Niinku kunnolla. Se on jännä, että ne ei missään vaiheessa näyttänyt sitä kunnolla. Feel like it too. Need help getting back inside? Hell no, I'll manage. I didn't think you could pull this off. You saved a lot of people here today, Rook. Don't forget that. Hey, can you give me a hand? Better go. Yeah. You know, there was a moment just before you arrived. I just lost all hope. I couldn't see a way out. But you led the way. A lot of good people died, but everyone here, all of us, we're alive because of you. And I'm damn proud of you. Now I want you to find that goddamn Joseph Seed, bring him to justice, or put him in the ground. That's an order, deputy. A seal has been opened. My faith. My faith. She was not the first to carry that name, but she was the most devoted. She was like many of you when she came to me. Broken. Lost. I put my faith inside her. And she became angelic. Perfect. And those sinners took her away from us. It is faith that holds us together. And without it, we are lost. So we must never lose faith. Those that try to harm us will suffer.